No niin, tervetuloa. Tänään me opiskellaan tätä, mihin asti ja mihin. Eli mihin ja mihin asti. Okei? Okei. Joo. Kyllä. No, tämä paikka on mikä paikka, Anni? Mikä paikka? Hyvä kysymys. Candy shop. Joo. Tämä? Lue. Kauppa. Kauppa. Karkkikauppa. Kyllä. Karkkikauppa. Joo, tai kauppa. Joo. Mihin? Tämä kysymys. This question. Tämä. Mihin sä menet, Anni? Mä menen karkkikauppaan. Joo, minä kirjoitan kauppaan. Joo, mä menen kauppaan. Kyllä. Ja tässä on aukioloajat. Joo. Aukioloajat. Mihin asti kauppa on auki maanantaina, Anni? 17. Ei 17. Kyllä 7. Kello 7. Joo, illalla. Okei. Kello 7 illalla. Sinä puhut, kato, mihin. Mä sanoin väärin. Kato, mihin kauppaan sä puhut. Kauppaan. Sama juttu. Same thing here. 7. Sorry. En tiedä. Apua. Apua. Okei. Okay. Atossa. Joo. Joo. Mihin asti kauppa on auki? Kello 7 illalla. Joo. Kauppa on auki. Kaupan auki kello asti kello 7 illalla. Joo, kello pois 7 illalla. Asti. Joo. Ja illalla pois. Kyllä. Okei. Kauppa on auki 7 asti. Joo. Ja that's it. Ja siinä kaikki. Okei, entä lauantaina, Atosa? Mihin asti kauppa on auki lauantaina? 15. Kauppa on auki 15 asti. Joo, hyvä. Jos tämä 19 kello 7 ja kello 15 on... Kello? Kolme. Hyvä. Joo, kello 3, mutta ei illalla. Joo, ei. Kello 3 asti. Iltapäivällä. Joo, okei. Okay. Kauppa on auki. Kauppa on auki. Kauppa on auki 3 iltapäivällä. Joo, iltapäivällä ei tarvi. No niin. Asti. Okay. Asti. Kolmen Kolme asti. Asti. Kyllä. Joo. Kauppa on auki 3 asti. Kyllä. Joo. And that person with who you are speaking, he knows that you don't speak about night. Okay. Yes, so no need. Iltapäivällä, illalla ei tarvitse sun sanoa. Kyllä. Okei. Okay. Eli mihin ja asti? 7 asti, 3 asti. Hyvä. Okei, okay. Harjoitellaan lisää. Mikä paikka, Marina? Hei. Hei, tervetuloa.
kiitos. Se on kahvila. Kyllä. Mihin sä menet? Minä menen kahvilaan. Kahvilaan, kyllä. Mä menen kahvilaan. Mä menen kahvilaan. Joo. Mihin asti kahvila on auki perjantaina, Marina? Perjantaina kahvi on auki viiteen asti. Kyllä, juuri näin. Joo, kahvila on auki viiteen asti. Kyllä, viiteen asti. Eli kello 17, se on kello 5. Iltapäivällä, kello 5, iltapäivällä, kyllä, okei. Okay. Siinä voit sanoa, että kello 17 asti, mutta miksi? Ei tarvi, kun viiteen asti, se on hyvä. Okei, okay. Ketkä kaikki on täällä, mä katson. Anni? Joo. Entä lauantaina? Mihin asti kauppa on auki? Lauantaina. Kauppa. Joo? Kauppa. Ei kun kauppa, sori, kahvila. Joo, kahvila on auki. Kahvila on auki. 16 tai... 4. Kyllä. Joo. Tai 4 asti. 4 asti, kyllä. 4 mihin? 4 asti, kyllä. Joo. Ja kun sinä kirjoitat... Okei. Ja kun sinä kirjoitat... Noin. Eli no, nyt meillä on 16, mutta 4, eli noin numero ja sitten noin 4 asti. Joo. Tai jos 5 sitten numero ja tämä. 5 asti. Ja jos 8 numero ja tämä 8 asti. Joo. Mm-hmm. Niin sinä kirjoitat. Like this you write, of course. Joo. Mutta puhut. Kun sinä puhut 4, 5, 8. Joo. Joo. Okei. Okay. Hyvä. Kiitos. Ja nyt tämä. Mikä paikka? Onko täällä Leila? Tervetuloa. Kiitos. Joo. Kuntosali. Joo. Kuntosali, kyllä. Mihin sä menet? Kuntosaliin. Kuntosalille. Okei, kuntosalille. Joo. Menen kuntosalille. Joo. Mihin asti kuntosali on auki, Leila? On auki 23 asti. Joo. Kato. Look, kato. Jos tämä kello 19:07:88 kello 21:09:22:10:23:5:11 11 illalla. Joo, kyllä, 11 illalla. No niin, eli tämä kello 11. Joo. Illalla, kyllä. Mihin asti kuntosali on auki?
11. Mm. Auki. Mm. Joo. 11 asti. Sali on auki. 1:55. 1:55. Hyvä. 11 asti. Asti. Onko vaikea tämä, Leila? Joo, vähän vaikea. Joo, mä kirjoitin noin auki. Joo, kuntosale on auki 11 asti. Kyllä. Okei. Jos tämä kello 11 illalla. Hyvä. Kiitos. Kiitos. Ja sitten seuraava paikka. Next place. Onko täällä? Joo, Anni. Joo. Apteekki. Hyvä. Mihin sä menet? Mä menen apteekkiin. Kyllä, apteekkiin. Joo. Mihin asti apteekki on auki tiistaina? Tiistaina. Apteekki on auki. Joo. Kuuteen asti. Hyvä. Juuri näin. Joo, 6 asti. Kello 6 illalla. 6 asti. Joo, entä lauantaina, Anni? Lauantaina. Se on auki 1 asti. Kyllä. Joo, 1:00 asti. Joo, koska tämä on kello yksi iltapäivällä ja sitten tämä on kello 6. Joo, kyllä, 1:00 asti. Onko tämä helppoa, Anni? Nyt on ihan nyt helppoa. On. Joo, nyt sä muistat. Oletko opiskellut tätä? Have you studied this? Niin, olen. Okay. Mä opiskelen tätä koko ajan, mutta mä helposti unohdan. Nyt muistat. Now you remember. Joo, nyt sä muistat kyllä. Okei. Okay. Mihin asti? Joo, kyllä. Also can be place. Voi olla paikka. Esimerkiksi juosta. To run. Juosta. Mä juoksen. Juoksen kotiin asti. Mä juoksen kotiin asti. Eli koko matkan minä juoksin ja tulen kotiin. Joo. Eli voi olla aika, voi olla paikka. Kyllä. Joo. Ymmärrättekö kaikki, Leila? Joo. Ymmärrät, kyllä. Okei. Okay. Marina? Aikaisemmin en tiesi. Eikö nyt? Ymmärrät sä nyt? No joo. Kotiin asti. Joo. Joo. Eli mä juoksen koko matkan. Kyllä. Kotiin asti. Hyvä. Okei. Okay. Hetkinen. Ja tämä. Atossa, mikä paikka? Miltä se näyttää? Mä menen pankkiin. Kyllä. Joo, menen pankkiin. Joo. Mä menen pankkiin. Mihin? Joo. Mihin asti pankki on auki torstaina? Pankki on auki 2 asti. Kyllä, 2 asti. Joo, 14 eli kello 2 iltapäivällä. Joo, kyllä.
Eli sä voit sanoa, että 14 asti, mutta miksi? Ei sinun tarvitse niin sanoa. Kaikki muut ymmärtää, että se on 2:00, 2:00. Joo. Mutta on oikein, it is right, on oikein sanoa, että 14 asti. Okei. Mutta parempi, better, on parempi sanoa 2:00, 2:00 asti. Joo. Okei. Hyvä. Pieni hetki. Vielä yksi paikka. Ja sitten mun pitää poistaa nämä kaikki. No niin, mikä paikka nyt? Marina. Parturi. Joo, parturi kampaamo. Kyllä. Parturi. Jos vain parturi, yksi tämä sana miehille. Parturi. Ja jos kampaamo, no naisille, mutta se on parturi kampaamo miehille ja naisille. Joo. Okei. Mihin sä menet? Parturi kampaamoon. Kyllä. Parturi kampaamoon. Hetkinen. Nyt. Joo. Mihin asti se on auki? Anteeksi. Keskiviikkona. Keskiviikkona se on auki 1:00. До 8:00. Tämä. Kello 8. Kyllä. Kello 8 asti. Joo, kello pois. Se on auki. 8:00. Kahdeksan illalla. Illalla pois asti. Joo, minä kirjoitan. Marina, kata. Se on auki. 8:00 asti. Joo, se on auki 8:00 asti. Joo, eli tämä 8:00, kello 8:00, mihin 8:00 asti? Niinkö? Joo. Ymmärrätkö sä, Marina? No joo, kiitos. Joo, hyvä. Okei. Okay. Ja niin sinä puhut. Sä puhut niin 8:00 asti, mutta kirjoitat. When you write like that. Sä kirjoitat 8:00 asti esimerkiksi. Tai no se riippuu kyllä. It depends. Tai sitten voit kirjoittaa noin. Eli noin. Kyllä. Kun sinä kirjoitat, mutta puhut 8:00 asti. Joo. Kyllä. Hyvä. Ja vielä kerran katsotaan nämä kaikki. Miten sä puhut? Mihin asti? Esimerkiksi, Anni, oot sä töissä? Niin, kuka on töissä? Olen. Olet töissä? Joo. Puhutko suomea töissä? En puhu. Okei. Mutta olet töissä kyllä. Mihin asti sä olet töissä? Olen töissä 7:00 asti. Okei, joo. Mä oon töissä
7 asti. Minä kirjoitan koko sanan, all this word, 7 asti. Joo. Okei. Okay. Eli kello 19. Se on kello 19. Niinkö? Onko oikein? Joo. On, kyllä. Hyvä. Leila. Joo. Haluatko sanoa kaikki nämä? Eli mihin asti ja nämä kaikki? Kokeile. Okay. Minä? Joo, sinä. Okay. Koska on vaikea. Joo, minä asti. Mihin asti sä olet töissä? Okei, okay, mihin asti sä olet töissä? Kello 6. 6, joo. Joo, kato. 5, 5, 6. 6. Kyllä. 6 asti. Ei kello, ei. Okei, okay, kello pois. Joo. 6 asti. Joo. Mä oon töissä 6 asti. Okei. Okay. Joo. Mä oon töissä 6 asti. Kyllä. Mä oon töissä 6 asti. Mä oon töissä 7 asti. Kyllä. 7 asti. Joo. 8. En 8 asti. Joo. 8 asti. Joo. 9. 9 asti. Joo. 9 asti. 10. 10 asti. Tosi hyvä. 10 asti. Oh, joo. 10 asti. Mutta sinä puhut oikein, kyllä. Paremmin kuin minä. Noniin. Tämä on vähän vaikea. 11, mutta joo. Kato, 11, toista ei muutu. Toista okay. On toista. Toista 1. On toista. Joo. 5. Hyvä. 16. Asti. Asti. Kyllä. Joo. 11. 11 asti. Asti, kyllä. 12 asti. Tosi hyvä. 12 asti. Jep. Tämä. 13. Sen on tai 1. Leila. Se on kello 1. Okei. Okay. Joo. Kello Kello pois. Pois. Kello. En. 1, 5, 5 yhteen asti. Yhteen asti, joo. Tämä. 14, en 2 asti. Kyllä, mä oon töissä 2 asti, joo. Tämä on 3, kello 3. Kello 3 sano 3 aste. Tosi hyvä. 3 aste. Joo. Tämä on kello 4. 4. Hyvä. 4. 4 asti. Joo. On töissä 4 asti. Kyllä. Ja vielä 1, 5. Oho. 5 asti. No niin. Kyllä. Nyt sinä osaat nämä kaikki teillä. Joo, kiitos. Kaikki okei. Okay. Joo. 5 asti. Ootsä töissä? Ei, koulussa. Koulussa. Joo. Joo. Mihin asti sä olet koulussa? 2. Menee kotiin? Joo, koulu loppuu. Ah,
Ei joku päivä sama aika. Okei, maanantaina. En maanantaina loppu en 3 asti. Aha, okei. Ei, ja. Ei. Okei, hyvä. Maanantaina koulu loppu kello 3 iltapäivällä. Jo ei joo. Asti. Okei, 3 iltapäivällä. Joo. Maanantaina koulu loppu kello 3 iltapäivällä. Joo. Ja sitten mä olen koulussa. Maanantaina olen koulussa. Mihin asti? Koulussa? Joo, sä olet koulussa. Mihin asti? En. 3 asti. Hyvä. Joo, 3 asti. Kyllä. Ymmärrätkö, Leila? Joo, nyt ymmärrän. Joo. Kokeillaan vielä tiistaina. Tiistaina? Joo. Tiistaina. Koulu loppu. Tiistaina koulu loppu kello 14:30. Okei. Kello 14:30. Joo, puoli. Joo. Kello. Oho, mä kirjoitan 2 kertaa. Eli 2:30. Joo, puoli. Joo. Okei. 2:30. Kyllä. Iltapäivällä. Iltapäivällä. Joo. Eli sä oot siellä. Mihin asti? Kahteen ja puoli asti. Ei. Asti kahteen asti. Joo, eli mihin? Puoli ja 3. Mihin? Koulussa. Joo, mihin asti? Eli kysymys on mihin? 2:30. Puoli ja 3. Puoli 3 asti. Anni auta. Sama juttu. Sama juttu, mutta 2 sana nyt. Leila. Joo. 2 sana. Kato. Puoli. Puoli. Ja 3. Joo. Puoli 3. Joo. Miten mä voin auttaa sua? Ootapa. Elikkä. Kato. Jos esimerkiksi Suomi. Joo. Puoli. I. Puoli. Suomi. I. Yes. Mihin? Puoli. Joo, sinä tulit. Mihin, Suomi? 5 vuotta sitten. Enää. Joo, Suomi. Suomi. Suomeen. Suomeen. Joo, sä tulit Suomeen. Kyllä. Ja sama juttu, puoli. Puoleen. Hyvä. Kyllä. Puoleen. Joo. Joo. 3. Kyllä. Kyllä. Asti. Joo. Ja asti. Kyllä. Eli 2 sanaa. Joo. Joo. Hyvä. Ja puoli, niin kuin Suomi esimerkiksi. Joo, tai. No ei, tai siis se on paras vaihtoehto. Tämä Suomi Suomeen. Kaikki tietää. Joo. Ehkä. Ja puolen. IE. Joo. Joskus. Joo. Kyllä. Puoleen. Okei. Hyvä. Ja sitten vielä mä kysyn Marinalta. Leila, kiitos. Marina. Oletko sä töissä? Joo, olen töissä. Olet töissä.
Kyllä. No esimerkiksi keskiviikkona, mihin asti sä olet töissä? Keskiviikkona olen töissä puoleen viiteen. Joo. Asti. Okei. Okay. Oot sä täällä Suomessa vai missä? Oletko Suomessa? Ei ole vielä. Olet Suomessa. Ei ole vielä. Okei. Olen Venäjällä Pietarissa. Kyllä. Ja sä muutat tänne Suomeen. No haluan. Haluat muuttaa, kyllä. Joo. Kyllä, kyllä. No, entä viikonloppuna? Oletko sä töissä? Onneksi ei ole. No niin, kyllä. Entä onko sulla sama siis joka päivä maanantaista perjantaihin? Joo, maanantaista perjantaihin olen töissä. Olen lääkäri. Okei. Lääkäri? Oletko lääkäri, sun ammatti? Joo, olen lääkäri ja haluaisin muuttaa Suomeen. Joo, ja olla töissä sitten täällä lääkärinä. Joo. Joo, kyllä. Se on tosi hyvä ammatti, lääkäri. Olen samaa mieltä. Joo, kyllä. Mutta nyt et ole vielä täällä, kyllä. Kiitos. Joo, kiitos Marina. Entä kuka oli? Anni on töissä. Entä Atosa? Olet sä töissä? Joo, olen. Joo. Mihin asti sä olet töissä tiistaina? Tiistaina mä olen töissä 4 asti. 4 asti. Ja joka päivä sama juttu, onko? Joo. Maanantaina. Keskiviikkona. Okei. 4 asti. Tavallisesti, joo. Tavallisesti, kyllä. Hyvä. Okei. No niin. Oliko tämä vaikea? Ei vaikea. Ei. Mutta muista, että voi olla aika, eli kello. Mihin asti kello? Aika. Joo. Ja sitten voi olla paikka myös. Paikka, joo. Eli mihin asti, esimerkiksi kotiin asti, kouluun asti, paikka ja asti. Joo, mä kävellä kouluun asti. Ymmärrättekö kaikki tämän? Joo. Joo. Leila ymmärtää, Anni ymmärtää totta kai. Marina? Myöskin. Myös. Atosa? Ymmärrä. Joo, no niin, kyllä. Ei ole kovin vaikea, kyllä. Okei, hyvä. Ja siinä kaikki. Toivottavasti sä muistat tämän. Joo, ja ei tarvi sanoa kello. Tai iltapäivällä, illalla, ei. Koska se, kenen kanssa sinä puhut, ymmärtää kyllä, että se on ilta tai se on yö tai aamu, mistä sä puhut. Kyllä. Joo, ja ei kello pois. Okay. 2 asti. Joo. Mihin asti sä oot töissä? 2 asti. Ja that's it. Ja siinä kaikki. Kiitos. Kiitos paljon. Kiitos. Kiitos, Ksenia. Joo. Kiitos. Nähdään. Toivottavasti nähdään ensi viikolla. Nähdään taas. Joo. Nähdään. Kiitoksia. Moikka. Moikka. Moi. Moi.